Tervehdys, se olisi Jusso täällä taas. Tosiaan mulla olisi tämmönen akuutti päivitys teille, että mitä tolle luuttukeissille sitten loppujen lopuksi kävi. Ja jos sä et tiedä yhtään mistä ihmeen luuttukeissistä mä puhun, niin sun pitää käydä katsomassa mun kaksi aikaisempaa luuttuvideoa, tai tää video ei käy yhtään järkeen. Tän oikeastaan se jälkimmäinen luuttu teki musta rikosilmoituksen video todennäköisesti selittää kaiken mitä sun tarvii tietää. Mut ennen kuin mä menen itse asiaan, niin toi Super Mario Wonder tulee ensi torstain ja perjantain välisenä yönä, niin meitsi on jo ennakkotilannut sen, että todennäköisesti torstaina joskus 10-11 pintaan me aloitetaan livestriimi, jossa me sitten venaillaan, että se peli tulee keskiyöllä ulos, kun vuorokausi vaihtuu sitten perjantain puolelle, ja sitten me pelaillaan sitä niin paljon kuin meikäläinen jaksaa, eli saattaa jatkua striimi tosi pitkälle aamuun. Että tervetuloa kaikki katsomaan tosiaan siis torstain ja perjantain välisenä yönä. Selvestriimi alkaa torstaina illalla joskus 10-11 aikaan. Ja tosiaan, tää nyt tulee todennäköisesti olemaan aivan viimeinen videoluutusta, että mä en usko, että se enää yrittää tehdä musta rikosilmoitusta. Mulla ei todennäköisesti ole luutusta enää mitään sanottavaa, vaikka siitä voisi kyllä oikeasti tehdä ihan loputtomasti videoita, mutta en ole tekemässä noin. Mutta tosiaan tää luuttutilanne on päättynyt niin, että luuttu postasi sen Instagramiin, että Jusso saa sitten pitää videon tubessa, ja niin myös varmaan Novakin. Juttelin poliisin kanssa 2 minuuttia. Siviilioikeudesta voi hakea korvauksia, jos kiinnostaa. No siis voihan niitä aina hakea, mutta se on eri asia, saako niitä. Tosiaan varmaan kukaan ei yllättynyt siitä, että toi rikosilmoitus ei mennyt läpi, paitsi luuttu. Ja tossahan aika huvittavaa on se, että tossahan lukee, että luuttu puhuu 2 minuuttia sen niin kuin poliisin kanssa puhelimessa, ja luutun tuntien se on oikeesti puhunut about 2 minuuttia sen poliisin kanssa. Ja mä kuvittelen, että toi tilanne on mennyt niin, että ne poliisit on vetänyt siellä taukohuoneessa pitkää tikkoa, että kuka nyt joutuu soittamaan taas sille vitun luutulle. Siis se äijä on niinku kelannut tosi tarkkaan, mitä se sanoo sille luutulle, ja hoitanut ton puhelun niin nopeasti kuin se pystyy. Tietääks, että se on vaan laukonut ne asiat sen suusta ja ollut silleen kiitos, moi, hyvää päivän jatkoa, ja iskenyt luurin korvaan, että sen ei tarvis ruveta niinku inttään ja vääntään vastaan tämän luutun kanssa. Se on halunnut sen vaan pois alta mahdollisimman nopeasti. Ja tämä myös todennäköisesti tarkoittaa sitä, että Suomen poliisit on joutunut katsoa luutun kakkavideoita. Toi on aika paha. Mä tiedän kanssa, että Discord-moderaattorit on joutunut katsoa luutun kakkavideoita. Toi on oikeesti... Mieti, kun joutuisitte teidän työn puolesta katteleen tommosta. Sitten jos te mietitte, että miksi toi luuttu puhuu niin kuin Novasta tossa, että mitä Nova on tehnyt? Niin Novalla on semmonen video nimeltä Katsojien tyhmimmät känniostokset, missä Nova lukee semmosen kommentin joltain sen katsojalta, missä hän kertoo, että hän on ostanut luutulta kakkavideon kännissä. Synttärivideon, jossa ulostaa kädellä, tai sitten kissan nahkalompakko. Mä en tiedä, kuka tota luutua on, mutta... Mä näen tässä. Siitä pystyy tilaa video vai mistä tekee jotain aina. Paasko kädellä vissi. Oliko se vähän niinku semmonen synttärikakku sit? Ja luuttu oli sitten totta kai siellä kommenteissa ruvennut uhoamaan, että älä nyt sano sitä luuttua tuossa videossa, toi luuttu pitää poistaa, tai mä teen susta rikosilmoituksen, niin kuin se oli sitten tehnyt, ja se ei tietenkään mennyt läpi, että mä en oikeesti ymmärrä, miksi se myy omalla nimellä ja naamalla jotain kakkavideoita netissä, jos niistä ei saa niinku puhua sitten. Totta kai nyt ihmiset puhuu tosta. Mä en ymmärrä, miten se olettaa, että laki menee tolleen, että minä saan puhua tästä, mutta sinä et. Ole hiljaa. Ja sitten myöhemmin luuttu oli kanssa päivittänyt Instagramiin, että se oli nähnyt Novasta seksiunta. Sille tosi kiva, älä please laita tämmöstä, älä please laita tämmöstä, ketään ei kiinnosta. Ja tosiaan, miksiköhän luuttu postaa nykyään Instagramiin? No, se johtuu siitä, että luuttu oli myös saanut Snapchattiin bännit. Että Snapchatissa ei saa mainostaa sun OnlyFansia, ja Snapchatissa ei saa myydä seksiä. Ja luuttu toistuvasti rikko näitä kumpaakin kahta sääntöä, että sähän et pysty edes pistämään sun Privamaistorin nimeksi OnlyFans. Kannattaa käydä testaamassa, se ei ole mahdollista, et pysty. Mut oikeesti luutun pitäis kiittää mua, koska mä sain sille myytyä niin monta kakkavideoa, ettei mitään rajaa, koska luuttu joka kerta postaa sen Maistoriin, kun se on myynyt seksiä tai kun se on myynyt kakkavideon. Ja sen jälkeen, kun mä mainostin noita sen kakkavideoita, niin se rupes myymään niitä joku 4-5 joka päivä ainakin, niinku vähintään. Ja sit kun ne maksaa about sen 20 kipale, niin toihan alkaa melkein käymään jo niinku koko päivä työstä oikeesti. Et tietysti nyt sen kauppa ei käy niin hyvin, kun sen Snapchatti poistettiin, mutta niitä ilmeisesti saa vieläkin ostettua laittamalla luutulle sähköpostia. Oikeesti mä oon saanut sen bisneksen vaan kukoistaan, se on tehnyt mun ansiosta niin monta 100 euroa, että sen pitäis vaan kiittää mua. Mä en ymmärrä, miksi se on vihanen mulle. No, mutta ei mulla oikeastaan
luutusta yhtään sen enempää. Eiköhän tää luutun kakkatrilogia ollut tässä. Tavataan tosiaan perjantaina siellä Mario-striimissä. Ja käykää katsomassa toi CS-video, minkä mä julkaisin eilen. Se on oikeasti tosi hyvä. Mä käytin tosi paljon aikaa sen editoimiseen, mut kukaan ei oo kattonut sitä. Se on vähän surullista oikeesti. Se oli mun lapsi ja mä hioin sitä niinku täydellisyyteen. Eipä mulla muuta. Tavataan seuraavassa videossa. Kiitos ja moi!